Huomenta. Jos katsomaan, että jos mä saisin jäädä vielä toiseksi yöksi. Jos onnistumme jäädä tänne, niin muuten pitää lähteä jatkaa matkaa. Okei, mä vaihdan paikkaa tänään, mutta edelleen ollaan Hampurin sisällä. Ja se on leiritalle. Ja mulla on kolme syytä nyt, minkä takia mä tein sen. Ensimmäiseksi, mä haluan vaihtaa paikkaa. Teillä tuli taas semmonen matkustusmieli, mutta sitten tää numero kaksi asia, niin se on leirintäalue ja se on 6 kilsan päässä keskustasta, joten se on ihan kävelymatkan päässä. Ja kolmas asia, se on lähellä Reepermania. Joten tänään käydä katsoa sit se paikka myös. Mä en tiedä mikä tää puisto on, mut heti kun mä tulin tänne, niin varmaan joku 3-4 tyyppi alkoi huutelee mulle. Ja kun kävelee vierestä, katsoo tosi pitkää perää. Et mä oonkin täällä Hampurin laitamilla päin, mut mielenkiintoista. Noni, löytyhän se. Noni. Tällainen pieni leirintäalue. Tässä on mun dörttä. Tätä mä oon raudannut ympäri Eurooppaa kohta. Niin, löytyi se vihdoin se paikkakin. Tässä oli semmonen hauska, että se otettiin kierikseen teltta sekä persoonahinta ja sit se tuli maksaa yhteensä 18 €, eli se oli jopa vähän kalliimpi kuin mikä siellä ne hostellit oli keskustassa. Mutta nyt tuli ainakin kokeilla tätä telttailemista ja me ollaan lähellä Reeperbania. Tai minä olen, minun kaikki persoonani. Mutta niin, ollaan vähän Reeperbania, joten pääsee näkemään sen puolen sitten. Meinasin unohtaa lupauksia, että mä myös herkuttelin. Kaikki nämä paikat tuntuu paljon pienimmiltä kuin silloin, kun oli pieni. Kaikkialle oikeastaan pääsee kävelemällä, vaikka joutuu käyttämään vähän se aikaa. Ei ne olekaan niin isoja kaupunkeja kuin mitä muistelinkaan. Teltassa oli joku... oli katkenut sit yks noista... mitä nämä oli nämä kepeistä tossa. Ja se oli... sortunut, kun tuli tänne paikan päälle, mutta no, mä sain sen kasaan sitten, mutta ei tästä kyllä oikein enää hyvää tule uudestaan. Että se oli telttailut sitten tämän jälkeen tässä varmaan. Mä yritän vielä huomenna katsoa ennen lähtöä, miten se saisi toimia. Se oli tällainen päivä. Tuli nähty erilaisia paikkoja. Huomiseen.